No niin. Vuorossa on kuukauden kohokohta, eli ollaan Romikselle lähdössä viemään tavaraa. Ja siinä on lähikuvassa peräkärryn kulvassa suru vaippa näköjään siinä. Että sitten täytyy tästä ruveta pikkuhiljaa laittaa peräkärryä kyytiin, jossa on jo vähän talven aikana kertynyttä romua. Ja otetaan tähän yhteen autoon tämä niin paljon kuin sopii, ja sitten kaveri tulee vie tuohon toisen auton ja peräkärryn kanssa, niin katsotaan paljonko me saadaan menemään ja varsinkin, että paljonko saadaan sieltä tuotua. No nyt Attila lähtee sitä jahtaamaan, sitä suruvaippaa. Kuinkahan siinä käy? Onko kissa taitava? Niin kävi, että karkuun pääsi. Siitä aletaan sitten pistään kyytiin. Joo, siinä on hyvä esimerkki toi Thomsonin telkkari, että ei se kovin montaa vuotta tommonen halpa 32 tuumanen kestänyt poveri, toi suurjännitepuoli siinä alkoi reistailemaan ja ei muuta kuin virtajohto poikki ja tonne romuun ja mitäs täällä muuta on, tossa nyt on sitä purettua elektroniikkaakin otettu semmosia mitä luulen tarvivani ja loput takaisin. Joitakin minä joskus käytin noita Panasonicin tulostimia, mutta ei ole enää ollut vuosikausia, oli jostain vintin nurkasta löytyjä. Sitten on virtajohtoja, näitä nyt riittää, näitä on viety säkkikaupalla tonne romuun. Aina tulee uusien koneiden mukana uudet virtajohdot ja sun muuta. Että ja joku vielä yrittää myydäkin näitä samoja johtoja tuolla välillä. Tuntuu ihan huvittavalta, ettei kaikki huku näihin. Siinä olisi paketissa ihan uusia modeemikortteja tuolla. Niitä on joku kassillinen jäänyt. Ei muuta kuin romuun vaan. Siinä on tuommoinen ylitalven ollut yksi kärryllinen tavaraa. Siellä on purettua elektroniikkaa. Ja siinä on emännän purkkeja, mutta ehkä ne nyt joutaan. Ja joskus hyvä plakkendekkeli, epäkäsikö hiomakone. Niin, tää kärry meni tyhjä. Seuraava kärrylli. Laserjet 1200, niin on varmaan palveluokkaa. Näilläkin hyviä 470 mikroa 385 volttia. Isoja painavia purtiloita. Tämä on GSM. Ohjelmista. Siitä ei paljon vielä. Kansi. Siinä on värkki, jota emäntä käytti meikäläisen kuorsausäänen peittämiseen. Tätä Lidlin tuuletinta toinen ja samanlainen hommatti. Ja päällimmäiseksi pantiin vanha polkupyörä. Leevin
tommonen pikkuinen apu pyörille vasta. Ja siellä on loppuja tästä yhdestä läjästä, eli siellä on vähän vanha auton varaosa, että siinä nyt menee hyvät Mitsun varaosat ihan hukan teille. Siinä mennään nyt sitten Romikselle. Tämä on vähän huono kuvata, kun on siellä se Seppo Kakkonen HNL menee mun edelläni ja vie aina auto osa kuormaa. Tää on niin esimerkki, pullot ja pellit on vähän sekaisin. Niin se tullaan niinku, tullaan stadista. Meillä on kurvia hiljentää. Ja ei on näitä hillittäviä kurveja. Ja sitten sadatella, että miksi näitä veneitäkin on täällä. Mä en oo ikinä käynyt hangarilla. Siellä on purjeveneet ja... Saavumme perille. No tämmöisissä värkissä on tosiaan mikrometriruuveja, että jos näitä yrittäis täältä. Kato, hitto, tämähän on tämmönen... Hälläsi. Kattele. Kun ajattelee esimerkiksi hienon tota poliin, niin tämmönen kunnollinen. Ja sekä kuvaat sen. Onnellinen antennijalan omistaja. Siinä, tai ei se vielä omistaja, mutta meinaa ottaa sen kyytiin. Hieno se on. Se on sitten lähtöä taas. Ei tästä löytynyt kuin ne pari mikrometriruuvia, mitkä minä irrottelin, että vähän pidetään kiirettä. Eiköhän se Seppo lähde sieltä. Romiksella käymisen periaatteisiin on kuulunut aina poiketa kahvilla paluumatkalla. Aikaisemmin on toinen huomista, että teitä saa jotain esteitä. Tänne nyt pitää poiketa. Kallista. Tässä on vähän tää kahvi, eikä tää niin kodikas kuin tuo aikaisemmin paikalla. Tässä sitä ollaan Seppo majoittamaan naftaa. Sillä on tuolla tommonen jalka sitten kyydissä. Niin, että täytyy kuvata niin viheraho tässä näin, että tuo, onko täällä oikea tää bensa hinta, että antaako se, että tää onkin dieseliä. Niin... Eihän tästä edes näyttää. Talvilaatua ja kesä on melkein, kuinka lämmin, että miten se nyt on oikein. Nythän pitäisi olla kesälaatua vai? Näin kävi tässä ihan niin kuin viherahollakin, että 10.01 tuli tässäkin, vaikka ei ollut ST1. Tämän kerran Romiskeikalta tuli tosi vähän tavaraa, että ei ollut kyllä aikaa siellä käydä paljon sitä tutkimaan, eikä siellä paljon ollut uutta tullutkaan. Että parempihan se näin on. Vaimo on tyytyväisempi, kun voi tavaraa niin paljon toiseen suuntaan. Itsekin rupeaa olemaan sitä. Sitä on niin monta tuhatta kiloa tullut kannettua tänne vuosien mittaan, että nyt tässä on tällaisia mikrometriruuveja, näitä voi käyttää sitten johonkin säätöön. Toisessa on tämmöinen, tässä ihan tässä sivussakin asteikko, tässä toisessa ei ole mitään, mutta täältä tulee sitten tuolta sellainen tappi esiin. Tätä voi käyttää niin kuin mulla on tuossa piirilevy porakoneessa esimerkiksi tuon induktiivisen anturin säädössä, niin tarkka säätö sille hakee. Onkohan nämä Sepon kintaat? Tällaiset löydettiin. Mä YouTubeen katso, Seppo voi katsoa sieltä. Näitä otan talteen aina kun löytyy, niin kuin tällä kertaa löytyy tämmöinen yksi lemonliitin. Nämä on niin vietävän hyvän olosia nämä liittimet. Nämä täällä on, tässä on 8, kun täällä on nämä naaraat ja uroksia toinen. Tämä lukitussysteemi on tässä, tämä on todella oivallinen tämä lemolla nämä kynnet tuolla, että kun vedetään tästä pistokkeesta, tästä kuoresta, niin tämä aukeaa, mutta vaikka johdosta kiskus kuinka, niin se pysyy kiinni.